No joo. Oo! Ja sä kuolet. Oo! Oo! Mitä? Oo! Mitä vittua? Miten tää mies elää? Jep. Hei, kuka siellä on? Kuka siellä on? Vittu, mistä pääsee pihalle? Eikä. Haloo? Oh, Se on Mistä pääsee Mimikki. pihalle? oh my... Haloo? Oh my god. Oh my god. Mitä helvettiä? Ei! Älä jaksa. Kuin paska läppä. Oh my god, mitä vittua? Se missä sitä hammasta. Tiä. Oh, mua pelottaa niin paljon Misan puolesta. Zombikuja. Oh my god. Oh no, oh no. No juu.